Ves männöö alaspäin. Ainakin viimeis kun tarkistin. Minä en tiedä, missä tällä pitäisi niinku penkin taakse ei. Kahvipulloa pystyy pitämään tuossa. Mulla on ronttoset tuossa ja kylmälaku tuossa. Kyllä täällä ainakin pitkän miehen jalat niin. Jaa, päivän kun istu. Niin kuin tämä on tämmönen, tämä lyhyt peräinen. Normaalissa kaivurissa on sentään se säilytystilat tuolla penkin takana. Jos ne on meinannut täällä lounasravintolassa pistää nyt tähän tätä syvänmaata. Ei sillä tarvi evälle tuota tiloita. No niin.